Hyvää päivää kaikille ihanille rakkaille katsojille. Se on tupu täällä ensimmäisen 1.17 Snapshotin parissa. Tänään mennään katsoo mitä uutta Minecraftiin on tullut ensimmäisessä luola tässä jännässä luolapäivityksessä. Te näettekin tuolta jo hieman asioita, mutta muistakaa, että koska tämä on Snapshot, Työkin voitte pelata jo tätä versiota. Täältä löytyy jo kuparia ja kaikkea muuta, mutta ennen kuin me mennään siihen, niin muistakaa, että itsekin voitte tosiaan pelata tätä. Mut, mutta nyt käännytään ympäri ja todetaan, että tässä on kuparia. Wow, siitä kohta lisää. Mutta tätä me tultiin tänne lähinnä kattoo. Meillä on nämä ametistipallot täällä. Jos me ollaan, me ollaan niin me huomataan, että nämä on aika yleisiä ja aika lähellä itse asiassa maan pintaa jotkut näistä kavereista. Mutta tosiaan, Nämä muodostuu palloina. Tässä uloimmassa korkeudessa tai siis uloimmassa osassa tätä palloa kasvaa tuffia. Sen jälkeen siihen tulee kalkilaittia ja sitten meillä on näitä ametistiblokkeja. Ja sitten meillä on myös ame pudding ametystejä. Näitä blokkeja survivalissa pystyy hakata ikävä kyllä vaan silk touchilla. Ja sitten tänne jonnekin kasvaa näitä klustereita ja sitten pudeja. Näitä pudeja on eri kokoisia, jos me nyt tältä pud, niin meillä on tämmönen pieni large ja sitten klusteri. Ja näitä pystyy sitten pikkuhiljaa ite. Nää kasvaa tänne seinille pikkuhiljaa. Ja on varma, kuuletteko mutta näistä lähtee ihana ääni. ihanaa. Kerrassaan ihana ääni lähtee näistä kavereista. Mut joo, täältä löytyy siis näitä eri kokosina. Näitä saa vaan ikävä kyllä silkkipikillä hakattua irti. Ja nää kasvaa sitten pikkuhiljaa aina suuremmaksi tämmöiseksi klustereiksi. Seuraavaksi me puhutaan tästä meidän kivasta pienestä pudding ametystistä Eli kun te nappaatte näitä klustereita, niin te voitte saada niistä sardeja itse asiassa itellenne näistä pienemmistä. Ja tämä siis näistä klustereista. Pelkästään näistä klustereista saa näitä ametistisardeja. Ja jos te haluatte saada näitä niin kuin, tälleen seinille koristeltavaksi, niin sit pitää käyttää näitä ö, silkkitavaroita näihin kavereihin. Mutta tätä blokkia, tätä pudding ametistia, ei ikävä kyllä saa mitenkään, mitenkään mukaansa. Ei silk touchilla, sitä ei voi liikutella tai mitään muuta niin tämä on siitä erikoinen blokki, että vaan tässä nämä kristallit voi kasvaa. Et jos te jätätte näitä muualle seinille tai laitatte jonnekin teidän beissiin, niin nämä kaverit ei kasva. Te voitte pitää näitä pieniä, keskikokoisia ja sitten näitä klustereita teidän beississä ilman pelkoa siitä, että ne kasvaa suuremmiksi. Mutta jos te haluatte kasvattaa niitä suuremmiksi, niin sitten teidän täytyy mennä takaisin tällaiseen paikkaan ja käyttää näitä blokkeja sen tekemiseen. Ja toisena tällainen pieni väliherkku tähän, ennen kuin me mennään katsomaan mitään muuta, niin... Voidaan nykyään sitten käyttää näitä minecartteja veden alla. En tiedä, miksi te haluaisitte käyttää niitä veden alla, mutta niitä pystyy nyt käyttämään veden alla. Pitäkää, pitäkää kivaa. Seuraavana vuorossa meillä on Kynttilät. Kynttilä craftataan sillä tavalla, että me otetaan hunajaa ja stringi ja laitetaan ne näin, niin me saadaan yksi kynttilä. Sitten me voidaan vaihtaa kynttilöiden väriä ihan miten me itse halutaan. Näin. Nyt meillä on tässä pari erilaista kynttilää ja näitä voi laittaa kakun päälle. No, jos sitten kyykkyä ja sen kakun päälle, niin sillekään noin. Ja sitten näitä voi laittaa neljän ryhmiin. Kaikkia eri väriä näin, mutta ikävä kyllä kahta eri väriä ei voi sekoittaa keskenään, joka on mun mielestä vähän vähän pettymys täytyy rehellisesti myöntää. Ja kuten voi arvata, niin nämä pystyy sytyttää tuleen nämä kynttilät. Otetaan tää takaisin tähän kakun päälle ja noin. Niin se syttyy tuleen ja tuo kakkukin alkaa hohtaa sille jännästi. Ja mitä enemmän näitä kynttilöitä on, niin sitä enemmän valoa, valoa ne tuottaa. Eli kun sulla on näitä Kolme tai neljä, niin ne tuottaa paljon valoa. Ja sit kun sulla on kaksi tai yksi, niin ne tuottaa vähän vähemmän. Ja ykkösellä se tuottaa siis oikeasti aika vähän valoa. Mutta joo, kynttilöitä, mukava lisäys, tykkään. Ja sa saa nähdä, mitä näistä keksii sitten tulevaisuudessa. Nää, nää muuten myös leijuu ilmassa, niin... Öö, me en on varma, katsoako yksi mun kaveri tätä videota. Mut jos se katsoo tätä, se tasan tarkkaan tietää, niin se, se voi nyt luoda Harry Potter-maailman. Kun te tiedätte sen Harry Potterissa olevan syöntisallin ylipäätään, mikä siinä Harry Potterissa on, niin nyt voi, nyt voi tehdä leijuvia kynttilöitä ja uudelleen luoda sen siistiä. Seuraavaksi mennään kupariin. Kuparista on sanottu, että sen generaatio, miten se ilmestyy maailmaan, ei ole vielä valmis, joten me ei puhuta siitä enemmän, mutta nyt se ilmestyy maailmaan vähän randomisti. Ja kuten kaikki voi olettaa, niin tämä toimii hyvin yksinkertaisesti, että se vaan antaa sulle yhden ignotin tuolta uunista, ja se tekee sen kaksi kertaa nopeammin Blast niin kuin kaikella muullakin. Tällä kuparilla me voidaan tehdä muistaakseni näitä copper -blokkeja. Me voin tehdä tuon takaisin noin, ja sitten me voidaan tehdä näitä copper ja leikatulla kuparilla, jota me tarvitaan itse asiassa aika paljon. Eli me tarvitaan kopperblokkeja, niin sitten me voidaan tehdä leikattua kuparia, ja sitten sillä voidaan ruveta tekemään vähän kaikkea muuta. Esim. näitä slabeja ja portaita ja kaikkea tällaista. Sen lisäksi me voidaan itse asiassa ottaa tätä hunajaa täältä, ja me voidaan laittaa sitä tähän, niin se vahaa sen. Ja vahaaminen estyy sen ikääntymisen, jos se on tässä. Eli tässä on normaalia kopperia ja tässä on vahattu. Ei mitään eroa, mutta se ei voi ikääntyä. Tässä on yksi Minecraft-päivä, tässä on noin 60, tässä on 120 Minecraft-päivää ja tässä on viimeinen 180 Minecraft-päivää ladatulla zunkilla, niin se sitten ikääntyy. Eli joo, Minecraftin Minecraftiin tulee tällaista historiaa, eli jos rakennus on täysin uusi, niin se kestää tässä kunnossa hetken ja sitten se pikkuhiljaa vanhenee. Mutta jos työ vahaatte minkään tahansa näistä versioista, niin myös ostan tästä nyt tämän semi veteret blogin niin me otan tältä. Hunajaa, hunajalle tulee lisää käyttötarkoitusta, me tykkää siitä. Ja me on silleen, että hei, mä haluan pitää tämän tässä tilassa, nyt loppuikuisuuden. Niin se ei pysty muuttuu tästä enää täksi vanhemmaksi. Eli jos se vahaa, niin se näyttää tismalleen samalle, mutta se ei enää pysty vanheneen silleen hienosti eteenpäin tässä ajassa. Ja kun me katsotaan tänne, niin me saadaan yhteensä 16 eri rakennuspalikkaa, mitä me voidaan käyttää. Teoriassa niin kuin totta kai on nämä ikääntyvät versiot ja ne ei-ikääntyvät versiot. Katsotaan, vaikuttaako random tick speed itse asiassa tähän systeemiin. Eli game rule random tick speed. 20 000. Eli tämän pitäisi todella hitaasti. Todella hitaasti. Me itse asiassa otan kuokan ja näin. Nämä pystyy tekemään monta, monta kertaa ympäri, ja näille ei käy mitään. se on todella, todella hidasta se ikääntyminen. Eli sinällä se ei ole mitään huolta, jos joku pelkää, että se rakennukset menee pilalle, ja sitä paitsi ne pystyy vahaamaan, niin ne tulee aina pysymään samannäköisenä, jos sitä vaan itse haluaa. Ja kuparista voidaan myös itse asiassa tehdä tämä meidän lightning rod, Eli me tarvitaan kolme kuparia, niin me voidaan tehdä tällainen salamalta suojelulaite. Eli se suojaa 16 blokkia joka suuntaan. Mä oon nyt merkannut tähän tänne sen suojelevan alueen. Niin kaikki rakennukset tällä alueella on täysin turvassa salamoinnilta. Eli jos, jos niin kun rakennat jotain, niin näitä kannattaa laittaa rakennusten katolle, nimittäin tämä nappaa sen salaman sitten. Ja tämä muuten hyväksyy redstone-signaalin, eli jos siihen iskeytyy salama, niin me voidaan vaan johtaa siitä tuota niin tällainen... ...johtaa siitä tällainen redstone-signaali hetken aikaa muualle. Ja koska me summonaan tän ite, niin se totta kai osuu minuun, mutta jos se olisi myrsky, niin se aina, aina osuisi tähän meidän... Lightning Rodiin ja pitäisi meidän talon turvassa. Eli joo, tällainen kaveri nä näitä. Näille tulee luultavasti todella paljon tarvetta tulevaisuudessa, että nämä myrskyt ei tuhoa kenenkään tärkeitä rakennuksia. Todella kätevää omasta mielestä. Ja seuraavana, jos me käytetään kuparia ja tätä shardia, me voidaan tehdä vakoilulasi. Tämä on ensimmäinen oikea zoomin menetelmä Minecraftissa, ja minä rakastan sitä, koska tämä mahdollistaa kaikki mahdolliset oikeat zoomit Minecraftissa. Koska yleensä me käytetään hidastusta, ja se, se ei nyt toimi niin hyvin kuin aina voisi kuvitella. Että niin kuin hidastaa, että olevinaan zoomaa eteenpäin, mutta se ei ole niin kiva. Niin nyt Minecraftissa voidaan tehdä tällaisia pieniä kaukoputkia, joilla näkee omasta mielestä. Ihan, ihan kiitettävästi. Ei nyt mikään superhieno, tai siis superkauvas. Mutta kyllähän tämä nyt on mahtava lisäys Minecraftiin, kun rupeat katsoa, että kuinka pitkälle tällä voi tarkkailla asioita. Et joo, kyllä minä tästä itse tykkään. Te voitte olla jossakin puiden päällä ja katsoa kylän toiselta puolelta silleen, että tulla reunassa hiippailee joku. Tai sitten katsoa tosi kauas et mitä siellä tapahtuu. Tuolla, tuolla, kaukaisuudessa varmaan liikkuu joku Herobrine, ja sitten se näkyy tässä videossa, ja meni itse tajua sitä, ja sitten siitä tulee kauhea kohu ja kaikkea muuta, mutta tällä voi tähyillä tuonne maailman nurkkiin, ja tämä, vaikuttaa jo hieman pelottavalle, täytyy itse myöntää. Mutta todella mukava systeemi. Ja tämä näyttää vähän hauskalle, kun me katon sillä, mut kai tämä, kai tää sitten vaan on olemassa. Joo. tällä voi tiirailla ja tuijottaa asioita kunhan ette vaan kato aurinkoa. Äää, ja nyt tupuu sokea. Ja ennen kuin me mennään kattoo reppuja, ne ei ole oikeesti reppuja, ne on semmosia bundleja, mutta minusta ne näyttää repuille, niin ne on nyt reppuja. Me katsotaan vielä viimeistä asiaa ennen sitä, joka on Tinted Glass. Me se nyt itse asiassa väärin, mutta kun työ laitatte ametisteja lasin ympärille, niin työ saatte Tinted Glassia. Ja kun työ käytätte Tinted Glassia rakennuksissa, niin työ saatatte huomata jotain jännää. Nimittäin. Sen voi napata esim, esim. esim kädellä irti, mutta se nyt bukas jostain syystä oudosti. Mutta se peittää kaiken valon. Jos te käytätte tätä, niin te jäätte sitten hyvin mielenkiintoisesti tänne jumiin. Ja tämän rikkuminen jostain syystä on hieman pukista. En tiedä minkä takia, mutta se luultavasti korjataan jossain tulevaisuudessa. Vanha lasia Lasin on nyt jostakin syystä vähän ongelmallista, en tiedä minkä takia, mutta joo. Tätä voi rikkua näin ja se vaan peittää kaiken valonlähteen kaikkialta. Hurraa! Ja nyt reppujen pariin, eli me tehdään se Jäniksen turkista ja kahdesta stringistä. Ja tää on elämää helpottava nerokas keksintö. Eli kun työ seikkailette maailmassa ja teidän inventori alkaa näyttää sille, että siellä on kaikkea turhaa, ja teidän pitäisi heittää ne muuten pois, mutta toisaalta että se olisi kiva pitää jotenkin niistä mukana, niin tähän tulee meidän pussit. Jos te nostatte sen teidän inventorista ja oikein klikkaatte, niin te voitte täyttää sen teidän systeemin täyteen, kunnes sinne ei enää mahdu mitään. Ja kun te oikein klikkaatte sitä, niin se tyhjentää sen pussin. Eli tällä tavalla voi nykyään napsia inventoria paljon pienempään tilaan. Se myös kertoo, mitä kaikkea siinä on. Se Snapshotis siellä Mineconissa näytetty systeemi, missä se oli visuaalinen, että se näytti, mitä siellä sisällä on, eikä siinä lukenut, mitä siellä sisällä on, niin se on otettu pois käytöstä, ja minun mielestä se olisi ollut kivempi omasta mielestä, en sit muista tiedä, mutta se oli jotenkin semmoinen vähän silmää miellyttävämpi systeemi. Ja Joo. Sitten se, voit, se vaan oikein klikkaat sitä kerran. Tämä on muuten paha, jos oikein klikkaat sitä, kun sulla on inventori täynnä, niin se räjähtää tuohon lattialle. Niin kun se oikein klikkaat sitä kerran, niin sit se rupeaa niin kun pitää niitä tavaroita siinä silleen kivasti. Ja sitten se voit heittää sen pois ja kaikki tavarat on siellä sisällä. Eli joo. Olkaa varovaisen kun te jo käytätte tätä, koska sitten kaikki voi mennä pieleen, jos sulla on inventori ja on täynnä timantteja, ja se oikein klikkaat, niin kaikki ne tippuu siihen maahan, ja se, se, ei olisi välttämättä kauhean kivaa vai mitä. Ja kahtena viimeisenä päivityksenä, te voitte viimein, viimein käyttää lapiota noihin blokkeihin, siis aivan ihanaa, ja sitten te voitte laittaa laavaa, laavaa tänne teidän ihanaan rakkaaseen systeemiin. Se toimii Redstoneen kannalta samalla tavalla kuin ne vesijutut, eli siitä ei tarvi huolehtia kaikkea muuta. Jäädä, jäädä, jäädä. Tiputtaa tavaran sinne, niin se palaa. Kaikki on normaalisti. Eli joo, tällä kertaa ei muuta. Toivottavasti, toivottavasti tykkäsitte Snapshot-videosta. Me nähdään ensi videon parissa. Kohta tulee lisää! Woo! Moi moi!